Mutta siis ootapa meikä päin menee droneilla tänne 10 seconds before insertion. kellariin. Niin siis Aha. tämä, kato tässä pöydässä, tää on samanlainen pöytä, mutta tää on tää. Mitä? Location of Se on biohazard tuolla container kellarissä, unknown. mistä se, Clear to engage. Tuu. mistä se pommi niinku tulee tähän pöydän nurkalle silloin kun täällä osaa etti, niin siellä on vähän paremmussa piilossa periaatteessa. Onko ne Yes. misään muut? Oliko jossakin ne on? Usko pois. Mitä ne on? Ne on jossakin. Joo, The hyvä. biohazard container has been Kato, located. mä arvasin, ne on jossakin. Fuck! Ei paska, mitä vittu? Mitä vittu? Mitä vittu tällä tapahtuu? Aha, niillä on kapukana räkkäin. Eikö joo, mä oon noin sanoo. Secure the biohazard container. Ei paska, niillä oli dokki. Hostile activity Nyt. resumed